Tervetuloa kaputuksen seuraan, hyvät ystävät. Mukava, kun tulette mukaan. Tänään mulla on vieraana Perttu Matliin tuolta Harjavallasta. Olet tainnut tuolta Raahen seudulta lähteä matkaan. No joo, 12 vuotta sitten sieltä muutettiin Harjavalta. Mm. Yksi laulu alkaa, että mä la laulanut on lapsuudesta asti. Tää ilmeisesti pitää sinun kohdalla paikkansa. No joo, kyllä se aika läheltä liippaa, se tota, kansakouluaikana, mä nyt lauloin jo Tiernäpojissa ja sieltä pikkupojasta asti ja sinne murrosiässä ystävät ja tutut, monet jotka kuuli mun laulavan niin sanoivat, että sulla on ihan hyvän kuulonen ääni ja se innosti kovasti sitten ja laulaminen on ollut läpi elämän mun Oliko teidän kotona, lapsuuden kodissa, laulettiinko teillä paljon? meillä ei laulettu, mutta isähän oli semmoinen vanha kansanpelivanni ja hän soitti viulua ja hanuria nuoruudessa ja sillä tavalla. No äitihän veisasi tietenkin virsia aina sitten, mutta ei meillä ollut sillä lailla mitenkään musiikki hirveän pinnallisena siinä meidän elämässä. Yksi velimies jonkun verran soitti sitä isän viulua Joo. Sä oot tuota, tanssilla voilla laulanut ja olet opiskellutkin laulua ja, ja tuota, nyt sitten viime vuosikymmenet olet laulanut pelkästään lähinnä hengellistä musiikkia. No näin on se. Tuota. silloin nuoruudessa kiinnostun tuommoisesta tanssim, vanhasta tanssimusiikista ja olin niinku seitsemän vuoden ajan 70-luvulla tanssiorkesterien mukana kuljenut. Mulla oli sitten ihan omakin orkesteri, semmoinen humppa-orkesteri. Humpan hurjat ja Perttu Matlin aina Joo. No miten lapsuuden kodissa, niin rohkasko sun äiti sua tämmöisen tanssimuusikon uralle? Ei, no ei todellakaan. Äiti oli uskovainen ja oli hyvinkin vastaan siitä, että kun mä lähdin semmoisille minusta se ei ollut siihen aikaan, se, se oli mulla semmoinen palo sisä, sisimmällä, että mä haluan laulaa. Ja äiti, äiti, oli tota, tosi vastahenkinen siihen asiaan, eikä mielellään olisi suvannut mulle semmoista. Sanoi, että, että niillä rahoilla ei ole siunasta, mitä sieltä tienaat ja muuta, mutta ei, ei se, mä äitin puhe, puheita siihen aikaan sitten kovin kovin kuunteleen, kuuntelemaan, kun se oli niin kova halu siihen. Ja mun serkkupojalla oli orkesteri, jossa mä sain aloitella, aloitella sitten. mä sitten voitin armeijasta, olin lomalla ja vuonna 1975, joskus syksyllä, milloin olisi ollut marraskuuta, niin voitin yhdet iskelmällä ollut kilpailut tuolla Raahessa, yhdessä ravintolassa ja ja tota, mä sain sitten semmoisen koelevytyssopimuksen tuonne Finlevyn studiolle ja Finlevyhän se nyt siihen aikaan oli ja sillä oli, niin kävin tekemässä se ja se ihan hyväksyttävästi, mutta se jäi kuitenkin tekemättä se levystä, kun se olisi multa aktiviteettia vaatinut, mm. että mä olisin vienyt sitä eteenpäin ja painostanut niitä. Sillä mä kävin Toivo Kärjen toimistossa ja kaikille ja ihan hyväksyttävät arviot sain. Joo. Mä en ollut siihen aikaan opiskellut laulua yhtä. Tämä vasta yli kolmikymppisenä aloitin niin kuin ensimmäiset laulukurssit kävi ja sillä tavalla, että ihan semmoisella luonnon äänivaroilla laulun siihen aikaan. Aivan. Hmm. Jos sä ajattelet että sun lapsuuden kotia, teillä oli iso perhe ja sun äitiä, niin mit, miten sä muistelet sun äitiä ja isääkin? No ne oli semmoinen turvallinen koti ja semmoinen turva oli pienessä pitää sillä, että siellä oli hyvä, oli pienviljelijä, erittäin syrjäisessä, syrjäinen maapaikka, semmoinen pieni, meillä oli kuusi lehmä ja semmoinen ja hyvin turvallinen paikka ja koin hyvin turvallisen lapsuuden. Äitillä äiti oli sitten semmoinen aika tiukka uskovainen ja tota, Jossain mielessä hyvää tarkoittaa ja joskus vähän niin kuin pelottelemallakin yritti sitä uskoa. Niin. Uskoa pienelle joo. lapselle. Opetettiinko teillä kotona, niin kuin mua on opetettu, että jos teet pahaa, niin Jumala pudottaa kuumaa? Kyllä se oli semmoinen. Että, <laughs> joo. Joo, kyllä no se... Jäikö sulle uskosta semmoinen lakihenkinen kuva? No kyllä se silloin nuorena jäi siihen asti, kun itse sitten oivalsi ja tulin uskoon. Vähän se silloin jäi vähän semmoinen, vaikka mä koin semmoisen. Mä olin varmaan alle 10-vuotias, joskus 65 tai 6 vuonna olisiko ollut semmoisen iltarukouksen aikana semmoisen. Tämä on monesti ajatellut jälkeenpäin nykyään, että koinko mä silloin jo semmoisen niin uskoon tulon. Mä rukoilin Jumalaa ja pyysin syntejä anteeksi. Mulle tuli käsittämättömän kevyt ja hyvä olo siinä tilanteessa. No en mä sitä sitten kuitenkaan sen enempää osannut elämään, elämääni. Kyllä mä Jumalaa oon aina uskonut ja sillä lailla ja iltarukoukset rukoillut sen jälkeenkin aina. Ja, mutta en mä osannut sitä kokea, että mä ajattelin, että oh, koenko mä silloin jo uskoon tulo, mutta mun piti vain tuolla maailman teillä käydä ne vuodet sitten olemassa. Ja sitten, koska sitten varsinaisesti, kun mä tein sen uskonratkaisun vuonna 1981, niin Mä en siinä samanlaista kokenut. Että se oli vaan semmoinen, meidän elämää rupesi Jumala johtamaan siihen päin. Maaimo tuli uskon ensin ja sitten minä, minä tein vähän niin järkipohjaisen ratkaisun sinne, että mäkin lähden tälle tielle. Ja kyllä mä Jumalan voimaa olen saanut kokea senkin jälki, mutta en sitä tunnetta kokenut silloin, minkä mä silloin pienenä koin. Aivan. Niin, me koetaan tunteita, mutta mm. niitä tulee ja menee. Niin. Mutta kuuluuko tunteet uskossa uskomiseen? No kyllähän ne, kun ne on vain Jumalan hengen vaikuttamia tunteita. On sielullisia tunteita, sitten, joita saattaa saada ihan maailmallisista lauluistakin semmoisia sielullisen tasolla olevia liikutuksia ja muita. Mutta Jumalan, Jumalan hengen vaikuttama tunteet kyllä niin kuuluu minun. Ne mikä sut veti sitten lähelle Jumalaa ja sä kuitenkin koet onnistumista siellä keikoilla, kun kävit laulamassa ja ihmiset tykkäs sun lauluista. Niin... Joo, mutta siinä oli jo pitkän aikaa sillä tavalla mun velipoika tuli uskoon. Aika alkoholisoitunut oli hän ja hänen perheensä tuli ja se oli niin suuri ihme meille. Se oli 77 vuonna ja mä siinä yhteydessä sitten tuota, tuolla keikoillakin kävin ja siellä kävin näitä nuorten aktioryhmiä laulamassa ja se puhutteli tosi kovasti jo silloin ja rupesi niinku ja tuli aina se tyhjä olo sitten keikan että tätäkö tämä on, vaikka kuin hyvinkin meni ja sillä ihmiset tykkäsivät. Ja... Semmoinen... Oliko se syntinen? Oli se semmoinen määrätyllä lailla, että niin, tämä ei ole oikea tie. Ja kun näki, mitä siellä tapahtui, kaikkia, niin. Aivan. Mm. Mm. No, eikö se niinku pelottanut se, kun sun äiti oli aika tiukka näissä el elämässä ja hän oli asettanut niin tiukat rajat, niin ajattelitko, että, että sä hyppäät niinku siihen samaan? No. En mä se, miten mä nyt tuohon vastasin. se. oliko se joku rauha vai mitä sä kaipasit? Se oli semmoinen... Tarkoitus elämää. Niin, ja kun mä tiesin siltä äitin sanomana, että nämä on vääriä teitä. Ja kyllä mä sen tiedostin koko ajan, että se, hmm. mä en ole oikealla tiellä. Että tämä on sitä, äiti oli niin sen synnin ja kaiken syntisyyden jo pienessä pitäen ihmisen syntisyyden niin kuin siitä puhunut. Ja mä tiesin siellä koko ajan, että mä on tällä. Tämä mm. ei ole mun. Tämä ei mun juttu kuitenkaan, vaikka mä sitä tykkäsin. Joo. Mm. No sitten vaimo tuli uskoon. Miten hän kertoi sitä? Tai mistä tiesit, että vaimo tuli uskoon? No, se nyt näki ilmeistä. Mä huomasin jo silloin, aiemmin, kun meidän naapurin rouva oli tullut uskoon ja tota, hän oli ruvennut kulkea meillä. Mä kulin päivät töissä ja vaimo oli silloin äitiyslomalla, kun meillä oli toiseksi vanhin tyttö aika pieni silloin. Ja, ja tota, oli niin, vaimolla oli oikeastaan vähän kiel, kielteinenkin kanta tuohon uskoasioihin, mutta mä huomasin, että on muuttumaan sillä tavalla ja se naapurirouva meillä kulki hän oli vasta tullut usko ja hän rupesi heti evankelioimaan. Koko sitä meidän kyläyhteisöä kierteli. Ja... Se oli yksi lauantai-päivä, kun meillä oli siivouspäivä kotona. Ja Raija kuunteli hengellistä musiikkia. Se oli joku kasetti, oi Jeesus mestari, kultaiset vuoteni. Semmoiset laulut soi siellä. Ja Mä sanoin, että sä oot herätyksessä. Se Raija rupesi itkemään siinä, että no niin on. Ja minä se oli mulle sillä lailla niin kuin kuitenkin positiivinen yllätys, koska mä tiesin, että uskon asiat on hyvä asia. En minä ollut vastaan luonnollisesti, mutta heti hän siinä kääntyi sitten, että kun hän ei ollut silloin vielä sitä ratkaisua tehnyt siinä siivouspäivänä, mutta sitten oliko se seuraavan viikon ala, kun mä tulin töistä illalla kotiin, niin hän tuli vastaan siihen ulos, ja että hän on tullut usko. No siinä heti rupesi mulla kustannuslaskelmat, että no eihän me nyt, minä voi keikolla enää kulukia. Että, mä heti tiesin, että meillä tulee suuri elämänmuutos yhdessä, mutta en mä sitä heti. Oli mulla keikkoja sovittu silloin ja viikonloput kierteli. Ja tota, sitä kesti semmoisen vajaa puoli vuotta, niin mäkin sitten viimeinen. Mm viimein tota, niin, sen Se oli aika paljon pois kotoa. No oli minä, oli minä aika paljon pois silloin. Päivät olin töissä ja sitten parhaillaan kiireimmillä oli semmoinen neljä iltaakin viikossa. Se oli niinku keskiviikkona ja perjantaina ja lauantainakin oli jossain, ne oli siihen aikaan konkareita, konkareiksi sanottiin ne Hmm. Ja tota, sitten taas sunnuntai-ilta oli yksi ravintola Raahessa, oli, jossa me soitettiin yli kolme vuotta niin joka sunnuntai-ilta. Mm. No miten teidän ja ävyliitto kesti semmoisen? No kyllähän se oli aika, aika lailla riitasta ja semmoista ja kyllä siinä oli kovasti yhteyttä. Ja kyllä silloin ennen rajaa uskoon niin oli hänkin joskus aina mukana, vaikka kun saatiin vain lapsen kotiin, mutta niin. Kyllähän se oli semmoista koettelemusta sillekin, että... Hmm. No miten se, kun sä teit uskon ratkaisuja, se ei ollut sulle mikään tunnekokemus, niin mistä sä sitten sait semmoisen varmuuden, että sä voit sanoa, että nyt mä oon tullut uskoon? No kyllä mulla palaa semmoinen niin kuoleman peleko siinä katosi. Totta kai se inhimillisesti se kuoleman kun saattaa olla uskovallakin, mutta kuitenkin se, se, se semmoinen kadotuksen peleko ja semmoinen, sen huomasi siitä ja sillä tavalla, että en mä tiedä tarviiko siihen oikein. Niin, no se ratkaisun ihan yksiksesi? Ei, kun meillä oli ihan, se oli vapuaattoilta ja meillä oli kotona kotikokous, hengellinen kokous meidän seurakunnan Evankelista oli monta kertaa mutta jo ennen sitä kysynyt, että haluatko ja haluatko. Ja. Mä halusin, mutta en rohjennut jotenkin, kuoli ne kaikki, että mitä kaverit sanoo ja mitä muut. Ja. Mutta sinä iltana hän sitten kysyi, että niin Mä sanoin, että kyllä haluan sitten, että rukoillaan vaan. Siinä tein niin semmoisen... No miten ne kaverit sano? Ei ne, kyllähän ne aavisti, kun ne oli soittokaveritkin kuullut, että vaimo on tullut uskoon, niin kyllähän ne aavisti sitä kohta. Mä sanoin niille, että niin. mä kävin muutaman keikan, mikä oli sovittu vielä niin tekemässä ja sitten sanoin, että mä lopetan tämän, että on tullut uskoon. Ja ei se kaikki ihan hyvin suhtautu. Tietenkin siellä oli se rautaruukilla, kun olin töissä, niin siellä oli sitten aina niitä semmoisia, jotka pilikkamielisesti, että sulta on mennyt järki ja tämmöistä, mutta <laughs> minä, minä, niistä välittänyt sillä tavalla. Että niin. Joo. No miten sun laulun aiheet muuttui sitten ja jätit ne keikkahommat? Joo, mä kyllä ne jätin sitten, että <coughs> lauloin sitten meidän seurakunnan tilaisuuksissa ja pyydettiin aika paljon. Mä olin silloin raahessa sillä lailla, Minut tietty aika, että kaikki tiesi minut, minut sillä lailla niin kuin laulajana ja meidän seurakunnan piirissä mä rupesin laulamaan ja sitten Raijakin rupesi yhdessä, laulettiin paljon siihenkin aikaan. Joo, sut tunnetaan ja myöskin Raija niin eri seurakuntapiireissä, niin Joo, olet kyllä. hyvin rakastettu laulaja. Ja nimenomaan se, että te laulatte paljon näitä tämmöisiä vanhoja lauluja. No joo, se on meille oikeastaan siinä mielessä meidän tavaramerkki, koska niissä on se juttu. Niissä on se, nehän on pieniä saarnoja ne vanhaa ajan laulut. Niissä on se selkeä pelastussanoma, että hän oikein on hyviä lauluja nykyäänkin näitä uusia ja tosi koskettavia ja hyviä, mutta paljon, paljon on sitten semmoisia, joita en oikein omaksu. No millä lailla sä valikoit ohjelmistoosi laulut? No kun mä oon vähän niin kuin klassiseen suuntaan kouluttanut ääntä, niin mä vähän siihen pohjaan sitten. Ja kun mä laulun melodista musiikkia jos silloin maailman aikana ja semmoista, semmo, niin tota, vähän siltä pohjalta haluan valita laulut näissäkin sillä tavalla, että ne on melodisia, kaunis melodisia ja niissä on kuitenkin se hengellinen sanoma. Ja, ja tota, nämä esimerkiksi vanhat pitkän kirjan laulut, niin nehän on periaatteessa ne on melkein lauluna liidejä, jos sanotaan sillä niin kuin, mutta tota, sanoma minusta niistä, että... Ja lauluhan voi laulaa läpi, huutojuttuna, mutta että sen sais, mä, mulla on pyrkimys siihen aina, että mä saisin sen sanoman elämään sieltä sillä ja, ja saisin sen tulkinnan sillä tavalla, että ihmiset kuulisi sen evankeliumin niistä. Joo, sä laulat paljon yksin ja myöskin vaimosi kanssa, Joo. mutta sitten sä laulat eri kokoonpanoissa tämmöisissä lauluryhmissä. Mitä mä... eroa on olla sulistilaulaja tai sitten ihan tämmöisessä ryhmässä? No onhan siinä ero, kun solistina kun laulaa, niin saa ihan laulaa omalla äänellä ja tehdä mielensä mukaan sen hetken tunteiden mukaan tulkinnat ja muuten, mutta tuommoisessa on kurinalaisempi piste kuorossa ja muussa ja joutuu aivan erilaisella laulutekniikalla laulamaan, Ettei laula yli. Mulla on niin iso ääni, kun mä oon solistisesti, vähän niin kuin solistinen ääni ja tota, jos mä rupesin sillä tyylillä kuorossa laulaa, niin ei muuten ääntä kuulu sieltä. Niinpä. No mitä tämmöinen kuorossa laulaminen ja tämmöinen yhdessä laulaminen sulle merkitsee? No se on tosi rikastuttavaa sillä tavalla ja mä olen hirveän hyvin niin kuin, oppinut siinä stemmalaulua ja semmoista ja sen kautta oppinut paljon. Tämä pystyn melkein laulun kuin lauluun laulamaan jo ihan pystymettästä jonkun toisen äänen taakse. Että se on hirveästi kehittänyt kehittänyt sillä tavalla ja tykkään semmoisesta. Tota niin, no meillä on nyt sitten omassa seurakunnassakin Harjavallassa on tämmönen, jossa on semmoinen vaihtelevasti viiestä seitsemään jotakin miehiä, ihan semmoinen mies, miesryhmä ja mä oon siinä kanssa laulamassa. Siinä periaatteessa ihan yksi äänisesti lauletaan, mutta minä sillä laulan aina toisia ääniä ne taakse. on tosi mukavaa miesten kanssa sillä ja toisten miesten kanssa olla yhdessä. Aivan. Hmm. Tota, kun se tuli tuskoon hmm. ja Raja oli tullut puoli vuotta aikaisemmin, niin miten teidän elämä muuttuu? Paitsi, että sä et lähtenyt enää keikoille samassa määrin. No kyllähän se muuttui sillä tavalla, että Kyllä meillä se riitelykin paljon väheni sitten ja vaikka sitäkin nyt kyllä jatkuu vielä, mutta tota, tulihan siinä erilaiset arvot kysymykseen ja jäi ne viikonlopun semmoiset viinan kanssa värkkäilyt pois ja, ja semmoiset niin tota, kyllä se suuresti muuttui meidän elämä. Ja tota, tuli semmoinen tunne, että meidän lapset saa nyt elää lailla, niin kuin, turvallisessa ympäristössä. Se oli niin, varsinkin meidän vanhin tyttö varmasti koki monesti semmoista, semmoista muutama vuoden ikäinen oli, niin koki sen, kun meillä oli semmoista riitelyä aina ja niin koki, voi olla muistoissa vieläkin semmoiset ajat, mutta hmm. että hyvä, että päästiin siinä vaiheessa sitten niin kuin Joo. Miten muuten tuommoinen asia, niin tapatteutte rukoilla yhdessä? Nykyään varsinkin vielä enemmän, että silloin ehkä nuorempana vastauskoon tulleena, niin ei niinkään ollut niitä joka aamu siellä rukoushetkiä, aivan satunnaisesti, vaan nykyään on kyllä niin kuin löydetty että me kun vaimohan käy vielä osittain töissäkin ja tullaan, niin kyllä me pyritään, että joka aamu yhteinen aamuhartaus hartaus ja luetaan raamattua ja sillä tavalla. Joo. Mitä te rukoilette? johatusta päivään, lasten puolesta, omaisten puolesta ja kaikkien ystävien puolesta ja näiden tärkeiden asioiden puolesta ja sen puolesta, että kun tietenkin itse sisimmässä rukoilee vielä, että omaa hengellistä kasvua ja sillä tavalla ja intoa raamatun lukemiseen lisää ja tämmöistä ja, ja tota, semmoista hengellistä kasvamista. Joo, mä oon ymmärtänyt, että sun puheittenkin perusteella tässä, että sä tavallaan niin kuin julistat niiden laulien kautta ja välität sitä mm. hengellistä sanomaa, niin tarvitaanko tässä maassa evankeliumin ja tämmöistä Jeesusta esillä pitämistä? No kyllähän sitä tarvitaan kovastikin. Ihmisiin pitää saada, tämän päivän ihmisiin, niin kuin Suomen kansassahan hyvin paljon kaikki ainakin meidän ikäluokka, niin en tiedä kuinka tämä nuoriso on nykyään, kun lähes kuulostaa siltä, että kouluisakaan ei enää uskontoa opeteta. Että mutta että kyllä Suomen kansassa niin uskoasiat ja Jeesuksesta varmasti valtaosa on kuullut, mutta se pitäisi saada menemään läpi, että, että kaikki tarvitsee sitä Jeesusta henkilökohtaisesti pelastajana sisimpään ja sitä mä haluan nuiden laulujen kautta yrittää, yrittää, että se on tärkeää. Mm. Mihin se usko auttaa niin arkielämässä? Auttaahan se, auttaahan se, ihan periaatteessa. Periaatteessa se auttaa kaikkeen, kaikkeen se, tota niin, mm. osaa eritellä sen kun me, me pyytää varjelusta ja, kokee, että sitä saa kaikessa ja Jumala vastaa rukouksiin ja sillä tavalla. Mm. Sä oot varmaan miettinyt joskus, että minkälaista sun elämä olisi, jos sä olisit jatkanut tanssimuusikkona tai sitten operalavoilla, niin tuntuu, että oot jäänyt jotakin paitsi, kun lähdit seurakunnassa seurakuntia kiertelemään? No, ei oikeastaan. Kyllä se on, joskus on käynyt sillä tavalla mielessä. Mulla oli semmoinen kylmä aika uskossa välillä ja siihen aikaan oli vähän semmoista, että niin, se ollut mukava vähän kokeilla tuollakin sitten niin kuin enemmän, mutta ei nykyään, ei missään tapauksessa. Että kun sen kokee niin jotenkin nykyään turhamaiseksi kaikki. Jos noita joskus TV:stäkin stäkin seuraa ja tuolta, niin muista se on semmoista, Turhan päivästä jotenkin. Mm. No mistä sä iloitset? No tietenkin pelastuksesta iloitse ja terveydestä ja mm, perheestä ja lapsista ja lastenlapsista. Mm. Saks kerroit että te aamuisin luette raamattua Raijan kanssa ja rukoilette? Tai luetteko jotakin hartauskirjaa? No hartauskirja päivän sanaa ja sitten raamattua myös. Joo. No. Mitä toi raamattu sulle merkitsee? sehän on vanha kirja, että saako sieltä nykypäivä ihminen vielä jotakin? No sieltähän saa, jos vain tota niin, kannustan kaikkia lukemaan ja avaamaan sen kirjan. Sieltä saa aina, vaikka sen olisi tuhat kertaa lukenut läpi, niin siltä varmasti aina saa. Mä en voi sanoa, että mä olisin elämäni aikana ollut mikään hirveä aktiivinen raamatun mutta tota, Aina sieltä saa jotakin ja sieltä, Siellä on kuitenkin kätkettynä se kaikista tärkein asia ihmiselle. Joo. No jos meidän katsojista joku ajattelee, että kun hänellä toi vihkiräämättu on tuolla vuosia ollut kirjahyllyssä, niin mistä sitä niin kuin avaisi? Sehän on paksu kirja. Vanha hmm. testamentti ja uusi testamentti. Niin mistä kannattaisi lukea? No, jos tota... Minä, tota, minun neuvo on tässä arvokas. Mä sanoisin, että avaa Johanneksen evankeliumia ja aloita siitä alusta. Siellä mm. on selkeästi sanottu, mistä on. Alussa oli sana ja sana oli Jumalan tykönä ja sana oli Jumala. Niin, se ja. alkaa. Niin. Mikä siinä on tärkein ja, tai Mikä Onko sulla siinä Johanneksen evankeliumissa joku jää, joka erityisesti on ollut sulle vuosien aikana? tärkeä. Ja... En muista, mistä se jäi on, mutta mulla on useampiakin tietenkin semmoisia. No, ensinnäkin se, meillä on hyvin paljon samaa ja kanssa, että rauhamme rauhan me jätän teille ja minun rauhan, niin sen minä annan teille. En anna niin kuin maailma antaa. Ja sitten toinen on se, että siinä on rakkaus, ei siinä, että me rakastimme Jumalaa, vaan että hän rakasti meitä ja lähetti poikansa meidän syntiemme sovitukset Johanneksen kirjasta. Rakastaako Jumala semmoistakin, joka on tehnyt paljon syntyjä, syntiä ja tuhlannut elämänsä? No kaikkia Jumala rakastaa ja haluaa pelastaa. Ei niin syntistä olekaan, eikä, eikä alas mennyt, etteikö Jumala kun, kun haluaa Jumalan puoleen kääntyä ja pyytää syntejänsä anteeksi. Mm. Kerran tämä Sinunkin elämä päättyy, niin kuin meidän jokaisen. Mm. Ja me taivaan ovella kolkuttelemme ja haluamme mm. päästä perille, niin millä perusteella sinä uskot, että sinä kerran pääset sinne? Ei, mulla on oikeastaan muuta perustetta kuin se, että Jeesuksen. Jeesukseen turvata ja Jeesuksen veren kautta ja Jeesuksen sovitustyön kautta. En minä omien ansioiden kautta mitenkään, Minua en, minä en pysty viemään kuitenkaan mitään omia tekoja niihin eteensä. Ainoastaan Jeesukseen turvata. Riittääkö se. se kaikille? Se riittää kaikille, jotka hänen turvaa ja ne sovitustyöhönsä. Mm. Kiitos. Bert meidän ohjelma aika päättyi tähän. Oli ilo tavata sinua. Taivaan isä, edelleenkin siunatkoon sinua näillä laulumatkoillasi ja perheen parissa. Kiitos. Ja kiitos teille taas mukana olosta koputusohjelmassa. Me tapaamme ensi kerralla uuden vieraan kanssa. Ja pidä tätä koputusohjelmaa tärkeänä osana TV7 työtä, niin sä voit tukea tätä ohjelmaa ruudussa näkyvällä tavalla. Ja toki TV7 työtä muutenkin. Tai vai sä siunatkoon sinua tänään ja tästä etenkin päin. Heippa!